Me ratkaistaan globaalisti tämä ongelma. Tässä on paljon tietoturvaongelmia avaimien kanssa. Ja ei ole pelkästään nämä tagit ja avaimet, että meillä on paljon sitten näitä kortteja, millä kanssa liikutaan ovista uimahalleihin ja hotelleihin ja laivoihin ja toimistoon. Me ratkaistaan toi biometrisellä avaimella, jossa sun puhelinlaitteesta ja sun puhelinnumerosta tehdään sun avain. Ja sä voit luvittaa myös sun oviin, antaa luvan sun kavereille, että kaverit pääsee kans kulkee. Tää on niinku kulkemisen mobile pay. Se on meidän tuote, mobilekey.io.